Terve! Tässä treenissä kyykätään oikein urakalla. Tämä on vaikeustasoltaan suhteellisen kevyt harjoitus, mutta soveltuu tosi hyvin esimerkiksi senioreille tai vähemmän liikkuneille tai sitten työssä käyville ihmisille, jotka haluaa vähän sitä verenkiertoa tehostaa siellä jaloissa vaikkapa työpäivän lomassa. Mutta ruvetaanhan tekemään. Idea on yksinkertainen. Me tehdään muutamia erilaisia kyykkyvariaatioita niin, että minä otan aikaa aina puoli minuuttia, mennään ylös ja alas. Välillä pääsee aina istumaan ja sitten minä annan aina vähän erilaisia vaihtoehtoja niille kyykyille. Niin sarjoja tulee suunnilleen 10-15 ja sitten treeni on ohi. Okei, ruvetaanhan tekemään. Otat vaan semmoisen hartioiden levyisen asennon ja tuut siihen penkin reunalle. Ja ensimmäisenä tehdään siis niin, että noustaan vaan ylös ja alas. Ja välillä saa käydä siis ihan istumassa, että ottaa nojaa sieltä penkistä ja sitten nousee takaisin ylös. Ja teet omaan tahtiin, oman kunnon mukaan, niin aloitetaan. Ensimmäinen puoli minuuttia lähtee nyt. Pyri välttää sitä, että auttaisit käsillä itseäsi ylös, vaan kädet mieluummin vaikka täällä edessä. Niin, että et pysty auttamaan. 20 sekuntia mennyt, vielä 10 sekuntia. Muutaman kyykyn kerketeen. 3, 2, 1 ja stop. Hyvä. Sitten vähän istutaan ja huilataan. Kohta tehdään uudelleen sama juttu. Kun sanoin näistä käsistä, niin ihminen on siinä mielessä tosi fiksu, että jos ajan saatossa vaikka lihasvoima lähtee laskemaan siellä jaloissa, niin ihminen alkaa yleensä kompensoimaan, eli vähän niin kuin auttamaan muilla lihaksilla niitä liikkeitä, mitä ei normaalisti niin kuin enää pysty välttämättä tekemään. Niin tämä käsillä auttaminen on yksi semmoinen, että jos huomaat, että aina noustessa autat käsillä itsesi ylös, niin se on merkki siitä, että voi olla, että keho vähän niin kuin yrittää auttaa niiden jalkojen tehtävää sitten muita lihaksia hyväksikäyttää. No niin, mutta ruvetaanhan tekemään uusi sarja. Puoli minuuttia lähtee nyt. Sama jalkojen leveys ja alas ja ylös vaan. Tahti ei tarvii olla ainakaan kovempi kuin mulla, mutta voit tehdä rauhallisemminkin, jos tuntuu. Puolessa välissä ollaan, sitten on taas huilitauko. 5 sekuntia. Hyvä. Ja tauko. Vähän huilataan. Muutetaan sitten vähän asentoa. Nyt otetaan silleen, että sama idea, mutta jalat on vähän leveämmässä asennossa. Pistät reilummin jalkoihin leveyttä. Polvet osoittaa siis tuonne viistoon. Myös varpaat saa osoittaa viistoon. Eli varpaatkin on suunnilleen 45 astetta sivusuuntaan. Ja tästä tehdään sitten sama juttu, puoli minuuttia ylös ja alas ja pyrit pitämään sen jalkojen leveyden koko ajan saman. No niin, onko valmista? Lähtee nyt. Tässä liikkeessä joutuu vähän tekemään siellä pakaran sivuosilla töitä vähän enemmän ja myös tulee vähän semmoista reiden lähentäjien ja semmoista liikkuvuutta mukaan siihen liikkeeseen, niin hyvä pieni variaatio. Vielä 5 sekuntia. Hyvä. Ja tauko. Vähän huilataan. Mulla itselläni on täällä lonkka vähän jumissa, niin minä huomasin jo tossa, että vähän tuntuu. Mutta tekee ihan hyvää. Pieni huili, niin sitten tehdään uudelleen sama. Tehdään aina 2 kertaa sama liike. No niin, pikkuhiljaa pitää ruveta tuntumaan jaloissa. Tämän harjoituksen ei ole tarkoitus olla mikään hirveä rääkkitreeni, mutta aina kun tehdään sillä jalkojen lihaksilla töitä, niin se verenkierto paranee siellä. Ja jos teet vaikka työpäivän aikana, niin tulee hyvä semmoinen pieni aktivointi siihen työpäivään. No niin, valmista. Leveä haara-asento, varpaat osoittaa sivuille ja lähtee nyt. Kyykätessä voit vähän keskittyä siihen, että polvet ja varpaat osoittaisi samaan suuntaan, eli älä päästä polvia menemään tänne sisäkiertoon, vaan pyrit koko ajan polvetkin pitämään ulkokierrossa. Vielä 10 sekuntia.
5, 4, 3, 2, 1 ja stop. En kerennyt tehdä. Hyvä, vähän ravistelua. Seuraavaksi tehdään taas kyykkysarja, mutta nyt laitetaan jalat yhteen. Nyt tämä liike vaatii vähän tasapaino-ominaisuuksia, varsinkin jos tasapainossa on kehittämistä, niin pikkusen joutuu jo tasapainoilemaan. Ja taas jälleen vähän eri kohdat sieltä pakaralihaksista tekee töitä. Mutta uskoisin, että suurimmalle osalle tämä kyykky tuottaa eniten vaikeuksia vaan sen tasapainon hallinnan suhteen. No niin, ei pidetä pitkiä taukoja. Jalat yhteen, varpaat osoittaa suoraan eteenpäin ja polvet voi olla erillään toisistaan, mutta älä hirveästi vie niitä ulkokiertoon, vaan suunnilleen varpaat ja polvet samaan suuntaan. No niin, sarja lähtee nyt. Puoliväliin vielä 15 sekuntia. Viisi, 4, 3, 2, 1 ja stop. Hyvä, tauko. Kohta uusi sarja, pieni ravistelu. Jos rupeaa tuntumaan reisissä, niin se on ihan hyvä. Jonkun verran vielä on treeniä jäljellä, otetaan vielä muutama erilainen ja sitten treeni on siinä. Eli vielä toinen sarja samalla tavalla. Jalat yhteen, polvet lähelle toisiaan. Ja edelleen joka sarjassa mulla iski joku piikki. Oi, takapuolelle iski piikki. Tikku tuli. Katsotaan, saako irti. Oi, katsotaan. Ei lähtenyt. Nyt lähti. Jes, nyt lähti piikki pois. Piikki tästä penkistä takapuolelle. Oho, no niin. Onko valmista? Aika lähtee nyt. Jalat yhdessä, ylös, alas. Mitä korkeammalla penkillä istut, niin sitä helpompi tää treeni on. Ja mitä matalemmalla penkillä istut, niin sitä raskaampi tää on. Eli tää on vähän jokaiselle siellä eri tuntune. Vielä 5 sekuntia. Hyvä, ja tauko. Noniin, seuraavana. Nyt ollaan tehty tämmöisiä niin sanotusti ihan perussarjoja, niin nyt otetaan vähän tehoa ja pikkusen nopeutta mukaan. Eli lihaksissahan on semmosia ikään kuin hitaita lihassoluja ja sitten nopeita lihassoluja, niin aktivoidaan vähän niitä nopeita. Nyt tehdään yksi sarja sillä lailla, että otetaan se sama kyykkyasento, mikä oli siinä ekassa sarjassa. Eli tämmönen ihan normaali, hartioiden levyinen asento. Mutta nytten puoli minuuttia taas tehdään, mutta jokainen ylösnousu pitäisi olla niin nopea kuin vaan pystyy tekemään. Eli omien voimiesi ja kykyjesi mukaan teet, mutta pitäisi nousta, näyttää suunnilleen täältä. Eli noustaan mahdollisimman nopeasti ylös, se olisi se tarkoitus. Eli aktivoidaan vähän niitä nopeita lihaksia siellä reisissä ja pakaroissa. Minä pistän ajan kulumaan, omaan tahtiin teet, mutta sen puolen minuutin aikana, jos kerkee tehdä semmonen 5-10 semmoista nopeita ylösnousua, niin se olisi hyvä. Noniin, ja aika lähtee nyt. Ja rauhallisesti voi mennä aina alas, sit valmistautuu. Ja rauhallisesti alas, valmistautuu. Alas. Vielä 15 sekuntia. 5 sekuntia vielä kerkee yhden tehdä. Hyvä. Nonni ja stop. Nyt sitten viimeinen jäljellä. Mä annan 2 vaihtoehtoa. Loppuhaaste. Saa kokeilla tätä loppuhaastetta tai sit voi tehdä uudestaan ton äskeisen. Eli vaihtoehtona on joko tämä äskeinen eli nopeasti ylös. Tai sitten voit kokeilla nousta yhdellä jalalla ylös. Pitäisi näyttää täältä. Jos teet yhdellä jalalla, kädet kannattaa viedä pitkälle tuonne eteen. 11 näyttää aina täältä. Ponnistus ylös ja sitten 2 jalalla alas. Sitten toinen jalka.
ponnistus ylös ja 2 jalalla alas. Eli tämän näköisiä voit kokeilla. Tää on vähän niin kuin loppuhaasteena, jos haluaa itteensä haastaa. Jos tuntuu mahdottomalta ajatukselta, niin sitten tee se äsken, eli niitä nopeita ylösnousuja. Mutta puoli minuuttia vaan tehdään. Kerkee tehdä muutaman per jalka sitä 1 jalan juttua ja sitten taas se 5-10 ylösnousua 2 jalalla. Okei, tää on viimeinen. Aika lähtee nyt. 1 jalan kyykyssä, jos kokeilet tätä, niin tässä tulee huomattavasti enemmän kuormitusta sinne jaloille. Pakarat joutuu tekemään töitä, kun joutuu 1 jalan lihaksilla nostamaan koko vartalo ylös. Tää rasittaa myös niitä tasapainoelimiä, vähän joutuu hallihtemaan lantiota ja keskivartaloa, niin on haastava. Vielä 5 sekuntia, 11 vielä. Oi, hyvä! Ja se oli siinä, puoli minuuttia mennyt. Noniin, nyt tuli, eikö tullutkin varmaan kymmenkunta sarjaa, vähän erilaisia kyykkyjä ja saatiin siis pääasiassa rasitettua näitä etureisiä ja pakaroita. Pohkeetkin jätettiin tähän treeniin rauhaa, mutta tää oli hyvä semmonen pikatreeni sinne alavartalolle. Nähdään seuraavissa harjoituksissa ja morjes!